Tervetuloa tähän luovuuden ja nautinnon Yoga Nidra-harjoitukseen. Tämä harjoitus on hetki aikaa itsellesi. Aikaa, jolloin voit palata takaisin yhteyteen todellisen minuutesi ja koko maailmankaikkeuden kanssa. Ota siis mukava asento, jossa sinun on helppo olla ja levätä. Anna sitten hengityksesi tasaantua hetki. Hengitä syvään nenän kautta sisään, laskien samalla 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pidätä hengitystä laskien 4. Puhalla hengitys hitaasti suun kautta ulos, laskien 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja pidätä hengitystä laskien 4. Jatka tätä Sukha Purvaka hengitystä, eli laatikkohengitystä, laskien sisään hengityksellä 8, pidättämällä hengitystä laskien 4, laskien ulos hengityksellä 8 ja pidättämällä hengitystä laskien 4. Huomaa, miten kehosi alkaa rentoutua hengityksesi mukana. Jokaisella sisäänhengityksellä tunnet, miten rintakehäsi laajenee. Pallean, vatsan ja lantion seutu rentoutuu. Tunnet, miten sisään hengittämäsi ilma kulkeutuu kaikkialle kehoosi, rentouttaen kaikki lihakset. Jokaisella uloshengityksellä tunnet, miten puhallat ilman mukana kehostasi kaiken jännityksen, kaiken kuormituksen, kaiken stressin ja huolet. Seuraavalla sisäänhengityksellä kuvittele, miten hengitys kulkeutuu alas pitkin vatsaasi, lantiollesi. Anna huomiosi keskittyä hetkeksi kokonaan tänne mielihyvän voimakeskukseesi, nautinnon ja ilon lähteelle,
josta luovuutesi ja seksuaalisuutesi pulppuaa hitaasti koko olemukseesi. Voit tuntea tuon miellyttävän luovuuden ja nautinnon energian lainehtivan sisälläsi kuin hiljaa aaltoileva vuorovesi. Tunnet, miten tuo miellyttävä energia nousee mielihyvän, nautinnon ja ilon lähteestäsi pulputen hitaasti ja levittäytyen hivelevästi koko kehoosi ja olemukseesi. Tunnet tuon lempeän ja pirskahtelevan energian rentouttavan ja virkistävän hyväillen koko olemuksesi, täyttäen sinut mielihyvällä. Huomaat luovuutesi heräävän ja tuovan sinulle uutta, virkistävää energiaa, ideoita ja ajatuksia, jotka ohjaavat sinua ilmaisemaan itseäsi autenttisesti, tuoden iloa elämääsi ja ympärillesi. Jokaisella sisäänhengityksellä tunnet, miten tuo luovuuden ja mielihyvän aalto levittyy kehoosi, vapauttaen sinut kaikista luovuuttasi ja nautintoasi rajoittavista asioista. Jokaisella uloshengityksellä tunnet, miten tuo ihana luovuuden ja mielihyvän aalto lainehtii hiljaa sisälläsi, nousten ja laskien tyynen rauhallisella ja luontaisella, keinuvalla rytmillään. Voit tuntea kelluvasi tuon ihanan luovuuden ja mielihyvän energiassa, täysin sen kannattelemana. Huomaat, miten olosi kevenee ja mielesi valtaa tyynen keveä ja hyvän tuulinen mieliala. Voit tuntea, miten tässä ilon ja luovuuden tilassa ajatukset ja ideat virtaavat helposti ja vaivattomasti, esteettä. Sinun on helppoa päästä irti hankalista ja epämiellyttävistä tunteista ja ikävistä ajatuksista. Ja sinulla on aina käsilläsi kaikki parhaat ratkaisut ja vastaukset kaikkiin mieltäsi askarruttaviin kysymyksiin ja haasteisiin. Tiedät, että luovuuden lähde sisälläsi on aina ulottuvillasi ja voit milloin vain matkata takaisin nauttimaan sen lempeästä ja hyväilevästä, virkistävän eheyttävästä voimasta.
Anna sitten tietoisuutesi palata takaisin tähän hetkeen. Palaa takaisin tähän hetkeen täysin virkistyneenä ja elinvoimaisena. Voit herätellä kehoasi varovasti liikuttelemalla sormia ja varpaita. Voit venytellä vartaloasi tuoden kädet pitkiksi pääsi yläpuolelle. Voit vaikka haukotella tai huokaista. Kun olet valmis, voit avata silmäsi. Kiitos